Peli, joka ei sovi härkäpäille. Six Nimmt. Peli 2-10 pelaajalle 10 vuodesta eteenpäin. Yhden pelin kesto noin 45 minuuttia. Six Nimmtissä pelaajat pyrkivät välttämään korttien ja niissä olevien härkäpäitten keräämistä. Peliä pelataan siten, että jokaiselle jaetaan 10 korttia ja tämän jälkeen pakasta nostetaan 4 korttia päälle aloittamaan pelin rivit. Sen jälkeen kukin pelaajista valitsee kädestään yhden kortin ja kortit paljastetaan samanaikaisesti. Aloittain pienimmästä kortista kortit laitetaan pöydälle rivien jatkoksi. Korttien pelaamiseen pätee 2 tärkeää sääntöä. Rivien numeroiden on kasvettava tasaisesti ja erotuksen on oltava mahdollisimman pieni. Peli etenee näin, kunnes jonkun on laitettava riviin 6. kortti. Pelin nimen mukaisesti 6. ottaa. Pelaaja kerää rivin kortin itselleen ja laittaa pelaamansa kortin sitten uudeksi riviksi. Korttien keräämistä pitää välttää, sillä ne härän päät, joita korteista löytyy, ovat miinuspisteitä. Peli jatkuu, kunnes kaikki pelaajat ovat pelanneet korttinsa, ja tämän jälkeen lasketaan pisteitä. Peli päättyy, kunnes jollain pelaajalla on kasassa 66 pistettä, ja jolloin vähiten pisteitä kerännyt pelaaja voittaa peli. Six Nimmt. Tartu härkää sarvista.